tänään täällä 29. toukokuuta Marjasuomen taimituotannolla tämmönen marjojen, kotimaisten marjojen parhaaksi päivä. Teema ympärillä ollaan kertomassa tuotteista ja yleensä viljelytekniikoista ja kaikesta marja-alan asioista, mitkä on nyt tämmösiä puheenaiheena olevia. Lähinnä tunnelit on hyvin pitkälle sitä ja aina uudet lajikkeet on mielenkiintoisia. Tässä taustalla meillä on kleriä, me viljellään täällä mansikkaa ja vadelmaa. Ja satokausi mansikassa on käynnistymässä nyt toukokuun lopussa. Ja meillä on meneillään tällä hetkellä kaksi kehittämishanketta. Toinen on nimeltään Berry Grow-hanke ja meillä on siinä yhteistyökumppaneina Itä-Suomen yliopisto ja luonnonvarakeskus myös. Ja sitten meillä on toinen hanke, EduPerry-hanke, mikä on marjaviljelykoulutushanke. Eli tässä meillä on tihkukastelua ja yleensäkin kastelua kaiken näköistä osaa ja se on ollut tänä kesänä kysyttyä tavaraa ja vielä ainakin on tavaraa riittänyt, mutta mä luulen, että pikkuhiljaa rupeaa olemaan vaarinpohja osasta kappaleita tyhjää, että kysyntä on yllättänyt kyllä tänä vuonna ja se ei tarvi ihmetellä muuta kuin katsoa viime aikojen säätä, niin